Alkaako aarinko paistaa? Alkaa aarinko paistaa. Loma-aarinko. Loma-aarinko. Kyllä. Näin tervetuloa tällaisen hyvinkin mystisen videoblogin pariin, jossa herrat X ja Y lähtevät tutustumaan tuohon naapurikuntaamme Ruotsiin. Ja minulla täällä matkassa on Siilijärven oma prinssi, nakki, herra Vaaheraho. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Miten sä olet tänne nyt eksynyt? No, Älä kerro enempää. Mennään kattoo, miten Miika on eksynyt tänne. katsotaan. Se oli matka. Hyvää huomenta. Tänään on maanantai, lokakuun 2. päivä. Kello on 5. Ei ihan vielä 5. 4.55. Olemme Siilinjärvellä, niin kuin tuosta näkyy. Tarkalleen ottaen Siilinjärven rautatieasemalla. Mä lähden Poriin. Nyt on selvitty Tampereelle. Tampereella tuli nähtyä muuan Dice by Elli. Ja siltä tuon Hipin kanssa tilattiin yksi kiekko, niin sen kävin tuosta hakemassa. On kuule hyvää palvelu, kun Nokialta asti Tampereelle tuopi niinku yhden kiekon varta vasten kuule meille. Niin kiitos Elli. Että. Nyt sitä ollaan Porissa. Ja minä mietin tuossa, että ennen kuin minä lähden sitä hippiä ehtimään täältä jostain, niin ketäs muita hippejä minä täällä tunnen. Mut sitten minä keksin yhden. Käyn vähän kahtomassa, onko se yksi hippi paikalla. Mikä äijä tää on? Ei ainakaan Rikisorsa veli. Missä on hippi? Sellainen matka oli herra Vaaheraholla tänne, mutta nyt ollaan täällä Turkkusen satamassa. Ja Turkkuses. kello on jotain vähän vailla 8 vissiin, jos ollaan oikein tarkkoja. 7.42. Noin. Ja tässä odotellaan, kun edelliset matkustajat pääsevät ulos tuolta Glory Holeista. He tulee sieltä uskoon. Laiva on Glory, niin pakkohan se olla Glory Hole, mistä ei sieltä. Se on muuten peräreikä. Sieltä ja kohta me iskeydymme sinne heti, kun mahdollisuus vaan tulee. Ja sitten olisi tarkoitus viettää semmoinen 12 tuntia tuossa laivalla. Onko jotain suunnitelmia? Mitä sä haluaisit kokea Ruotsilaivalla? Buffet on kova. Pitäisiköhän meidän pitää siellä semmoinen joku pieni maistelutuokio sitten oikein Kyllä. buffetissa? Maistetaan kaikkea ja syötetään sille romanttisesti toisiamme. Joo, mutta nyt me lähdetään autoa vähän odottelemaan, päästään sisään ja palataan sisällä sitten asioihin ja puhvettia olotilassa. Kyllä. Pitää tietysti hyttikin kyllä sitten testata, että minkälaiset on vessa- ja suihkupalvelut, minkälainen on sänky meillä siellä ja sitten onko siellä jotain muita mukavuuksia. Ja sitten, että onko siellä jotain muita? Toivottavasti ei. Painoiko hissipoika nappia? Kyllä, hissipoika painoi nappia. No niin, nyt ollaan saavuttu tänne jonnekin. On muuten hienoa hissi, missä on. Aika hieno. Ja nyt mennään etsimään huittia. Noin. No niin. My fart will go on, vai miten se meni? Sun kohdalla. Tästä nyt vierotus, niin haistaako joku Turussa? Oi. Turkuses. On tässä täynnä vatsa. Näin ollaan saavuttu tänne Viking Linelle. Ja ensimmäinen, mitä me bongataan täältä, niin kerrotko Miika vähän, että mikä eläin on kyseessä? Se on selkeästi turkulainen kalakukka. Näin se on nähtävä. Tuleeko sellainen niin kotosa fiilis? Melkein. Kyllä, ei ole kyllä niin ihan partasen kalakukka tänään, mutta joku Svensson. Svensson Fiskok. On kaunis. Mulla on vissyä ja sulla on vettä viinillä. Mulla on viinimorin mehua. Näin, nyt me saadaan tää
reissu tästä starttaamaan, niin Kyllä. häiriköä vaan. Oliko siellä se ruokalipukin? Joo. Mihin mä sen laitan? Täällä. Ei tultu pummilla syömään. Joo. Keskeytän teidän kuvauksen. Ei se mitään. Hyvä. Näin päästiin heti. Me ollaan varmaan sen verran epäilyttävän näköisiä täällä, mikä toisaalta ihan ymmärrettävää. En ihmettele yhtään. Mitäs sä nyt odotat, Miika, tältä meidän sedät risteilee, tai sedät ruotseilee reissulta? No aika paljonkin itse asiassa, että pääasiassa tietysti, no keikat on semmoinen, se nyt oli se pääpointti, miksi me tultiin tänne. Sitten myös siellä on muutama semmoinen legendaarinen frisbee golf rata, mikä niin kuin on kiinnostunut jo pitkän aikaa käydä katsomassa ja heittää. Niin sitä ootan totta kai. Mutta sitten ennen kaikkea niin kuin, ehkä pääasia se, että minä pääsin pitkästä aikaa ihan lomalle. Ja vielä tuo varmaan kuulosti mikissä hyvältä. Kyllä, miltäkään se tuntui. Se, että pääsee vielä hyvässä seurassa. Onko se tulossa? Onko se tulossa jossain? On se. Siitä on pienet viritykset tulilla, mutta katsotaan sitä myöhemmin. Katsotaan, miten se selviää. Joo. Kyllä Mites toinen hyppi? Toinen. Joo. Siis nämä on reissuja, mitä tulee harvoin tehty oikeasti. Kyllä. Niin semmoisia, että kun miettii, että tuossa on niinku naapurimaamme Ruotsi on kovinkin lähellä, mutta ei tule lähettyä. Ehkä se on sulle lähellä, mulla niin, sulle se on kaukana. Mulla on joku toinen maa vähän lähellä. Kyllä. No ei sinne ei välttämättä nyt ainakaan sillä kivata lähteä vierailemaan. Ei. Mutta siis tämmöisiä reissuja tulee tosi harvoin oikeasti tehty. Kyllä. Ehkä se menee siinä, että meilläkin on joku semmoinen niin kulttuuri, että sitten lähdetään aina tonne johonkin lämpimään, täytyy lähteä. Mutta sitten tuohon niin Ruotsiin niin en tuu. En tuu. Ruotsi on jo nähty. Niin. Se on ihan förbi. Se on ihan förbi, siksi me mennäänkin, se mulla itsekin ihan förbi. Mutta siis, joo, siis odotan paljon ihan siitä, että lähinnä, että tulee semmoista suht lepposaa varmaan. Mä uskon, että meillä ihan hirveätä höökaa vedetään tällä. Kumpikaan jota itteensä eikä toisia tosissaan, niin ei meillä varmaan hirveä hööki päällä. Ei voi tulla, kyllä. Joo, kyllä mä odotan paljon. Katsotaan nyt, tässä nyt saadaan ehkä tää risteilyosio pois. Meillä tää menee aika lailla tässä syödessä ja sit varmaan lepäillessä toi loppuosa tossa, mutta... Joo, Tax Freakin käytiin jo katsastamassa, niin... Se on meiltä niinku ohi. Mut joo, katsotaan mitä se tuo. Odotukset on korkealla. Ilmeisesti sää pitäisi olla hyvä, että päästään kaikki aktiviteetit suorittamaan. Ja no, katsotaan nyt selvitään siitä keikasta. Se on se niinku, mikä voi viedä mehut miehistä. Kyllä. No, ehkä sitä puolikuntoisenakin voi lähteä vähän katselemaan Tukholmaa ja ratoja, että tänne asti kun nyt lähdettiin tuolta kaukaa Itä-Suomesta. Niin... Kyllä. Mut joo, nyt nautitaan talon antimista ja koetaan hankkia se kihti, mikä oli sovittu. Kyllä. Tässä on ihan hyvä startti. On hyvät meren antimet ainakin täällä buffetissa. Näin. Ei mitään. Hei, hyvää ruokahalua. Katsokaapas sitä. Täällä on herkullista liharuokaa. Sedän vegaanikimppu. Otto 67. Otto. Sulla on vähän toi linssirikki. Se on totta, mutta mitä mieltä sä oot olla niinku ammattilaisena, että onko nyt oikealla äänenpainolla hoidettu bingo? Kyllä, tässä on just ne oikeat nuanssit, mitä bingo-juontajalta vaaditaan. Ja sitten mä oon tosi iso fani tosta, miten nopeasti se vaihtaa Suomesta Ruotsiin ja takaisin. Se on niinku tämmönen. Kuunnelkaa vaikka. On fani. Onko nyt iso jännitys, että mikä on palkinto? On. Nää on kovin ollut nää palkinnot. Isot aplodit, stora aplodit. Sieltä lähtee pätkistä palkinnoksi. Kyllä kelepaa. Kyllä kelepaa. Kyllä mäkin olisin pätkiksestä aika ilo. Missä me ollaan? Majoituksissa. Ootko hyvin majoittautunut? Mä oon tänne linnoittautunut. Sulla on siellä, sä oot linnanneita. Joo, itse asiassa tultiin jo tossa parisen tuntia sitten tänne meidän Airbnb. Kyllä.
Ilma, pissa ja pissa. Niin, sinne saavuimme. Ja äsken vedettiin jo tossa pikku striimi. Miikan striimiveitsyys, eli neitsyys on viety. Tällainen 2. Tässä pieni ote siitä. Näkö vähän YouTube-video? Niin, suoraan vaan kameran avaa, ettei miltä nyt tuntuu. Kyllä, mutta varmasti kannattaa seurata somea huomenna heti aamusta alkaa luultavasti, jos kaikki meitä nyt siis me puhutaan semmoisesta henkilöstä, että meidän täytyy vielä olla niinku sormet ristissä, että tää tulee mitä ei menee. ole vielä kiveen hakattu. Niin, mutta niinku sellaista siellä sitten höpöttelimme ja nyt me ollaan aika valmiita. Joo, siis tuntuu siltä, että olisi niinku täyden työpäivän tässä tehnyt ja itse asiassa parikin työpäivää tässä jo tehnyt. Että nyt minä otin tähän mukavan asennon ja tämmöisiä löytyy Ruotsista, mitä en ole vielä Suomesta löytänyt, niin katsoa YouTubea ja ignorata tuon hippipojan kokonaan, kun se katsoo jotain hemmetin jalkapalloa tuolla. Mulla on täällä Sermien takana, mulla on täällä Utistudio, mä menen sinne ja mä ajattelin vetää sitten niinku kunnolla lokaa. Lokaa siinä, eli vähän vitsyä, niin tästä tää lähtee. Huomennahan Miika tavallaan meidän niinku hommat ei helpotu, vaan huomenna on tavallaan se meidän koko reissun niinku pääpäivä. Kyllä. Huomenna on aika tiukka setti tiedossa. Ja meillä on aikainen herätys huomenna ja meidän päivämme päättyy sitten jossain. Joskus. Se pitäisi päättyä pikkasen ennen puolta yötä, jos niinku keikan aikataulut pitää paikkansa. Niin. Kyllä. Ja tossa, siis keikat pitäisi huomenna loppua 23.30 ja tänne ajaa noin puoli tuntia tuosta niinku Tukholman keskustasta, eli meidän pitäisi olla aika lailla 12 päätyynyssä. Mutta siinä on aika monta muuttujaa, aika monta asiaa, mitä meidän täytyy, niin mistä meidän täytyy selviytyä. Aamu tulee olemaan joko voitokas tai voitokkaampi, mutta se selviää teille aamulla. Koska se on ainakin liidokas. Se on ainakin liidokas, joo. Meillä siis suuntana on Järva, mutta meille saattaa tulla pieni yllätysvieras, tai sanotaanko iso yllätysvieras, mutta me koitetaan, jos se huomenna nyt tapahtuu, kaikki menee maaliin, niin saadaan ehkä pieni haastispätkäkin tähän näin siitä, mutta nyt Miika alkaa vetää kiinakarkkeja ja mä vedän lokaa niskaa, sen jälkeen vedetään potslojoon. Kyllä. Hyvää yötä senkin savolainen. Hyvää yötä hippi. Good morning. Guten Morgen. Tuliko nukuttua? Kyllä tuli. Ihan kivasti nukuin tuossa futonilla. Näetkö jotain ruotsalaisia unia? Enpä kyllä nyt muista oikein, että mitä unia näin. Mutta jotain unia on nähty varmaan. Se on varmaan tässä Miikan viereen ilmestyy pari kuvaa hänen unistaan, mitä hän ei muista. Mutta sellaisia unia hän on siellä nähnyt. Nyt on kello niin paljon kuin 7:30 aamulla. Tässä nyt syömme vähän munaa ja pekonia, niin kuin Bobedakin. Ja chorizo, sitä Pate ei muistanut laulaa siihen kappaleeseen, mutta tästä sitten lähdetään mahdollisesti hakemaan yllätysvierasta. Katsotaan, kun saamme yhteyden. Kyllä. Yhteyden kuningaskuntaan, niin katsotaan. Mutta nyt syödään munaa suuhun. Mitä siellä näkyy? Onko tuo nyt se? Onko tuolla? Nyt vähän menee tuonne taakse. Onko siellä se? Onko siellä? Nitti Fem! Ville Peltonen! Deck Leaderin! Kyllä, siellä on Kluben. On täällä kaikki. Oli muuten aggressiivinen zoomikin. Mitä? Vittu. Joko nyt taittuu selkäratta? Deck Leaderin nimon! Teletuu. No, it's Kluben. Forever and never, it's Kluben. 95, never forget. Hello! Näin ollaan saavuttu Järvaan.
En ole koskaan käynyt Järvassa pelaamassa, uskokaa tämän jälkeen. Tää on siis legendaarinen paikka. Ja nyt ollaan tultu tänne. Saatiin myös meidän vieraskyytiin. Se selviää teille kohta, kuka hän on. Täällä on kyllä, on muuten kiekkoa. On, niin niitä on vielä tuolla lisää. On kyllä hieno mesta. Tulkaa käymään Järvassa. Me lähdetään nyt pelaa. Nice. Nice. Oh. Okay, we are here at the Järva with Gabe. Järva. Yeah. It's hay with dots, so added Järva. Yeah. Sauce melted. That's what you have to say when you hit the tree. Perkeleen puu. That one I want. One more time. Perkeleen puu. Perkeleen puu. Yeah. Yeah? Yeah. I don't know what it is. Just roll your arm. Yeah. What do you like the course? It was awesome. Very pretty. It was nothing like wasn't crazy long, but it was good. I mean, definitely beautiful course. Seat pad and signs are up, so it's easy for us to play. I mean, I could see it's very close to this place. Should be off going. It's definitely should be cool. Play off these. It's a shot. That reminds me of the Maple Hill dog. It's a show. We got any maple trees. When you start to play? Bass, like Disc golf. oh, disc golf. Sorry, 2019, before the pandemic started. I'm not sure. I was a little ahead of that. I got into it right before all that, so I got to see it. I got to see it skyrockets. Yeah, where it was like definitely like playing nice to be able to. It's a couple of years of COVID stuff, and not being on sport, it's like the collection. It just seemed like this golf click on. yeah. How you met George from Dog Days? Distal. I think it's through Sherbrooke's Argyle. Really? Yeah, yes. Yeah, I'm supposed to this draft and goes in J now. Him and another great Varsvik. So yeah, two big metalheads. Yeah, and I think that has something to do with it, but more or less, I was pretty open about the fact that I raced disc golf and drove top race and metal band guys to do with. There's like a few that have come up to. But as far as that goes, it did me God experience focused around heavy music and stuff. Yeah. He might have just found me, but yeah, I'm become pretty good buddies. He helps me find people on the road to play disc golf with. So Like us, two weirdos. that was good, man. I love playing disc golf, and it's hard to do it when you're by yourself. Especially, of course, you don't know In a country. finding disc by yourself. Playing courses you got wrong. I hear something. There's some new Whitechapel album is coming. So What we can yeah, it's hear? pretty much the music is pretty much done. Yeah. Okay, good. It's harder than King album. So it's definitely heavier. It's like not that Cam was heavy, I guess, but it just sounds more aggressive. Of that kind of, you'd say like more like older stuff. Yes. It goes faster, definitely fast, and the guys need some of it to playing on and stuff. So definitely, would be good. Yeah. Okay. I'm really looking forward to that. I'm very excited for it. Yeah, it's like Whitechapel can do a little more than the next band. Phil can sing really well and stuff, so we experiment with that. There's probably going to be some singing stuff on this record, but definitely more faster. Perfect. Okay, but now we take a little bit of coffee and then we take the rest and then we go to see the show. Yeah. Yeah, see you there. Yeah, man. Thank you. Thank you. Thanks. Oh no! Oh no! Oh, no. It's rolling. It's still going? Yeah?
Going almost so close. Yeah. Let's go! Jahas, mitäs sitä me äsken tehtiin? Mitä sitä pojat on taas mennyt tekemään? Niinpä. Ja tällä kertaa ei tehty kuitenkaan pahoja asioita, vaan sanotaanko, että oli semmonen ihan tommonen oikeesti fanboy moment päästä Whitechapelin basistin Gabein kanssa pelaamaan vielä Järvää. Et mun mielestä sellainen, että siinä on bändi, mitä mä oon fanittanut pitkään, plus että edellinen levy osui mulle ihan helvetin syvälle sielun syvimpiin ytimiin. Ja sit käy tämmönen yhtäkkiä mahdollisuus. Lähdetään heittää Gabein kanssa kierroon. Mitä helvettiä. Kyllä. Ja siis jos lähdet ensimmäistä kertaa Järvään, niin kyllähän pitää tehdä tyyli. Pitää kyllä. Just semmoinen, että se jää ikimuistoissa, koska koskaan ei myöskään tiedä, että koska Järva menee säppiin. Toivottavasti ei koskaan. Kyllä. Mutta nyt meillä on semmoinen ihan hyvä ensikokemus. Kyllä. Nyt vaan sitten rimaa on laitettu aika korkeat seuraavan kerran, kun lähdetään Järvään. Ketä sitten? Ketäs me sitten otetaan? Danny on pakko saada. Matti ja Tepon kanssa Järvään. Se on aika kova. Tunne. Täällä ei kyllä vauhti kiihdy, koska me päästään myös nauttimaan tästä Tukholman ruuhkasta. Ja nyt me yritetään mahdollisimman nopeasti päästä kämpille, koska kellohan tulee nyt jo 4. Ja 6 aukeaa ovet tonne keikkipaikalle. Niin pitäisi ehtiä syödä, ottaa suihku ja ehkä 5 minuutin powernapit, niin siinähän sitä ollaankin sitten. Elikkä nyt etsimme jotain ruokaa ja sitten syömme sen. That's some plan. Aromit on sen verran vahvat, että pakko kyllä se suihku tosiaan. Toisaalta me päästäisiin aika helposti ehkä eturiviin, jos ei me käydä suihkussa. Mutta siellä saattaa kyllä joku muukin haista aika paskalle. Totta, eli ei mennä sinne. Näin on kello lähestymässä 6. Ai. Se tarkoittaa, että Hakulinen Vahero lähtee kurkistamaan lorupussia. Kyllä. Se mitä sieltä löytyy, niin siellä löytyy liirumlaarumia. Se on varmasti. Ja myös ehkä pari huonoa vitsiä. Onneksi kukaan ei kuule niitä siellä. Siellä on kova meteli. Siellä ei kukaan kuule, kun joku huutaa. Ollaan paha mieli. Eli nyt ollaan tosiaan menossa keikille. Ja tässä teille tulee varmaan vähän keikkitunnelmia. Menkää sinne, heippa!
Näin alkaa olemaan keikat ohitse. Metsästäjät keikkapakan vessassa. Mitä mä täällä teen? Välillä täytyy tulla pakoon ihmisiä. Siis tosi pieni klubi. Niin mä menen etsiä Miikaa tuolta, niin kerrotaan sit lisää kun päästään pois. Ihan kivaakin olla, en mä sitä saa. Yhtä myös söivitty välillä. Siinä kuulette täällä, se savolainen satana pärrää menemään, Niin. menemään viimeisen päälle. Täällä saa kiroilla niin paljon kuin huvittaa, koska nää puhuu täällä ruotsia ja minä puhun täällä savvoa. Ootko tiennyt, että täällä joku saattaa savvoakin ymmärtää? No ei mitään, se tullut sit kuuntelemaan juttuja. Ja mä veikkaan, että joku savolainen saattaa tätä videotakin katsoa. Mutta keikit on ohi, tai siellä ehkä vielä aussipojat vielä veivaa, mutta me lähdettiin sillä pois alta niin sanotusti. Kyllä, me ollaan vanhoja ja muutenkin fiksuja, niin No, filmaattisia. Tota ei usko kukaan, ei niinku millään, mutta lähdettiin nyt tälleen vähän pois jaloista ja nyt äkkiä syömään ja sanotaanko, että otetaan vaikka semmonen yhteenveto sitten huomenna, kun ollaan nukuttu yhä yli, niin mieli on parempi. Mutta kiva oli. No siis onhan se hyvä mieli nytkin. Että... Se on just näin, hyvä. Ei mulla huono mieli. Eipä. Haloja tahalla. Minä opettelen täällä Fit from Autopsy sanoja. Heti aamussa, ekspertillä. Se on hyvä opetella. Oppia ikä kaikki. Oppia ikä kaikki, juu, kyllä vain. Nyt me tässä suunnittelemme, että mitähän helvettiä me tänään tehdään. Että... Niin, kun tuli niin sanotusti lokaa niskaan, kun alkoi vettä satamaan tuolla pihalla, niin me piti lähteä heti heittää rispyä. Mutta nyt ei mennä. Nyt lähdetään. Lähdetään katsoa Tukholman katuja ja kauppoja ja putiikkeja ja puliukkoja. Kyllä. Hei. Hei. No niin, Synkä taas ääni raittaa täällä. Tse. Kuuluuko? Jatsaa sinä vaan. Oi, on Synkä. On Synkä. Mitäs Miika nyt sitten? Me piti eilen jo vähän tehdä pientä arviota keikistä, mutta sitten tultiin semmoisen, että annetaan nyt niin sanotusti pölyn laskeutua ja ajatukset tasaantua, niin nyt ollaan nukuttu hyvin yö. Kyllä. Ja mitkä fiilikset nyt eilen jäi? Otetaan nyt eka semmonen tavallaan kokonaiskuva koko keikkimeiningistä, kun siellä Frysk-huussetissä oltiin katsomassa Thai Artist Murderia, Whitechappelia, Fit from Autopsyä ja Spiteä. No kokonaiskuvana minulla jäi erittäin mukava kuva. Se oli erittäin hienosti maalattu ja se oli kivasti kehystetty. Sisältökin löytyi kyllä, että siellä oli semmoista ehkä jopa niin kuin syvällistä tulkittavuutta, mutta sitten ehkä sinne jotain vähän värien käytössä olisi saanut olla enemmän rohkeutta, mutta kyllä siellä oli siellä vähän semmoista niin kuin ajatusta siinä mukaan. Hyvä. Eli siis tykkäsin. Näin niin kuin kaikille suomen kielellä. Joo, mä oon siis ihan samaa mieltä. Mulla on tässä ollut aika semmonen niinku hiljaista keikkarintamalla monta vuotta, koska en oo juonut viinaa ja on tullut niin sanotusti keikkamittari täyteen, kun on itse soittanut, itse tehnyt valoja ja pyörinyt toisessa maailmassa, niin ei ole vain niinku jaksanut eikä kiinnostanut. Mutta nyt oli niin kova kattaus, että tännehän nyt täytyy oikein Ruotsiin asti Kyllä. lähteä. Ja se jo kertoo paljon. Se kertoo jo lähdetään ihan Ruotsiin asti katsoa. Jep. Ja siellä nyt tietysti itselle isompana oli Vite Sappeli, jonka edellinen levy on osunut niin syvälle sydämeen, että heijaa. Ja kyllä se siis koko paletti kyllä toimi ja oli hyvä keikki. Kyllä. Mutta mennäänkö miinuksiin? Saat aloittaa nyt tämän niinku... Saanko aloittaa siitä mikä itseä eniten häiritsi ja sinä voit sitten jatkaa siitä, mikä oli ehkä se isoin miinus. Joo. Minua itseä eniten häiritsi tämä, mikä vallitseva kulttuuri musiikkipiireissä on, eli ensimmäisille bändeille miksit on ihan perseestä. Ja minullehan ne oli ne bändit siellä, mitä minä eniten halusin kuulla, niin oli Spite ja ehdottomasti Fit for an Autopsy. Ja tässä tulee teille pari video- ja ääninäytettä. Olkaa hyvä.
erittäin meneväähän se olikin. Ja niitä bändejä on tullut pitkään kuunneltua ja pitkään odotettu, että pääsee näkemään livenä. Ja varsinkin Spitein kohdalla, joka ensimmäisenä aloitti nämä Cempalot, niin oli kyllä aika kehno miksi. Mikä tietysti on mitä on, mutta se vaan vituttaa. Ja se oli ehkä minulle se isoin miinus tässä hommassa, mutta sitten tätä korjasi kuitenkin se, että tämän Spite-yhtyeen keulahahmo ja vokalisti ja ennen kaikkea erityisen outo ihminen Darius tuli sitten hengailemaan vielä tuonne Mertsikojulle ja hänen kanssa päästiin muutama sananenkin vaihtamaan ja otettiin pienet kuvat siinä ja tässä ne. Chik. Noin. Se oli sitten ihan mukavaa se. Siellä kaikilla oli niin mukavaa. Joo, siinä oli sillä, että mä olin käymässä pissalla. Oliko se nyt sitten Fit from the Autopsyn aikana? Mulla hirviä pissahätä iski ja minä menin sitten pissalle ja sitten tulin pissalta ja näin, että Darius 3 heiluu siinä äkkiä hakemaan Miikasta. Anteeksi herra, anteeksi, että häiritsen keikkakokemusta, mutta haluaisitko tulla tapaamaan erästä henkilöä tuolla? Ei vittu, täällä soittaa nyt mun yksi lempibändeistä, että paino Hakulisen poika helvettiin. Mut sitten minä nyt kuitenkin lepyin ja lähin mukaan ja joo. Tälleen nyt kävi. No, mites Mikko, mitä siellä oli semmoista niin kuin vielä ehkä sitten räikeämpää miinusta meillä tässä havaittavissa? No, räikein miinus, mikä syntyy jo siitä, että kun me ollaan pituudeltaan miinusmerkkisiä henkilöitä, eli semmosia korkeusrajoitteisia. Kyllä, semmosia 170 senttisiä sulkahattu päässään siinä about-kerrallaan yli ja ympäri, niin keikkapaikkahan oli siis muodoltaan vähän semmonen niin kuin vanha legendaarinen nosturi, se itse niin kuin keikkaosio tai lava kun se yleisöosio siinä. Mutta se oli semmoinen, että yläkerrassa, jos sä menit, niin sä et nähnyt muuta kuin jos sä olet siinä kaiteiden vieressä. Jos sä olet niinku metrinkin siitä kaiteesta taaksepäin, se oli niin pieneen tilaan ängetty paikka, että sä et nähnyt sinne lavalle. Eli se oli meille ehdoton, ei, täällä me ei pystytä olemaan. Ja sitten mennään sinne alakertaan ja ollaan, no mites täällä keksitään? No ei kai se nyt, kun lyödään tommoseen koirankoppiin 100 miljoonaa ihmistä, niin mehän ei päästy Spiten aikana, me oltiin siinä ihan miksauskopin vieressä. Ja siinä jo alkoi olla sillä, että kun se lava oli sen verran matala, niin eihän myö nähty sinne ollenkaan. Ja sitten alkoi tulee myös aika ikäviä myös äänirajoitteita. Että Whitechapelissa me käytiin, tässä muuten pieni klippi siitä. Niin oltiin tosiaan, niin kuin kuvakin kertoo ja ääni kertoo, niin me oltiin siinä sivussa. Niin kuin, että ne mitkään ääniulostulot eivät niin kuin oikein ylettynyt siihen pisteeseen, että se ei kuulostanut ihan timangiselta. Sitten vaihtoehtoisesti, kun oltiin katsomassa joko sitä Fit from an Autopsy, tässä pieni klippi lisää siitä. Tai sitten viimeistä aktia, eli tai Fartis Mulderia, niin siellä taaempana, niin piru, kun se ääni ei kuulunut miltä. Ja sitten oli niitä pitkiä ihmisiä. Tässä pitkät ihmiset teille semmoinen juttu, että pituus, jonoon, riviin järjesty, pitkät taakse, lyhkäset eteen. Ja jos on pitkä keskellä, niin kuin tässä videoklipissä näette, niin älä heilu siinä saatana, että ihmiset näkee, mitä siellä tapahtuu. Kyllä. Että siinä tämmönen pieni purkaus. Vähän keikkapaikka, sanotaan, että sille keikkapaikasta semmonen aika isohko miinus. Et on ollut monessakin paremmassa keikkapaikassa. Miikalle eilen sanoi illalla, kun ajeltiin sitten tonne makuupaikkaan, niin hei, ennen kuin sanoin Miikalle mikä, niin katsokaapas mikä tuolla. Nitti Fem! Never forget! Eli Kluben on siellä. Kluben. Niin sanoin Miikalle, että ehkä että jos olisi 50 ihmistä ollut vähemmän, niin se olisi jo parantanut aika paljon sitä kokemusta, koska siinä olisi päässyt näkemään, kuulemaan ja kokemaan niin kuin paremmin asioita. Mutta ei ollut, niin keikkapaikkana Fryshuset ja tämä sali, missä me oltiin, niin ei jatkoa. Kyllä. Ja vähän pysäköinninkin kanssa oli vähän niin ja näin. Ei ollut lähistöllä oikein mitään, tai ainakaan löydetty mitään
isompia parkkihalleja tai taloja. Hirveästi raksaa siinä pyöri ympärillä ja tosi rajallisesti kadunvarsiparkkeja. Onneksi nyt kuitenkin kun ajoissa oltiin liikenteessä, niin löydettiin parkkipaikka. Mutta se kannattaa pitää mielessä, jos tuolla käy, niin ainakin tässä lähiaikoina, niin siellä on rakennustyömaata ja kannattaa auto ajaa parkkiin niin kuin hyvissä ajoin. Näin on, ja vielä semmonen, että vaikka se oli ehkä yleisöllekään ei se paras kokemus, tai ei päässyt ihan parhaille paikoille fiilistelemään, nyt tulee Skoda-kuski niin eteen, vaikkei saisi, ole hyvä, niin en usko, että se bändeillekään oli se viihdyttävin paikka, jos mietitään vaikka Spaitia siinä, että siinä oli Dariuksella oli ehkä ton verran rumpujen edessä tilaa ennen kuin hän olisi tippunut lavalta pois. Että se oli tosi, sillä väkisin ängetään tosi pieneen paikkaan menot ja meisselit. Siinä oli 4 bändille pieni lava, minkä he jakoi, ja he soitti 3 bändiä soitti samalla rumpusetillä, mikä oli ihan lavan etureunassa kiinni. Siellä ei ihan hitokseen kyllä kitaristit tai basistitkaan heilunut, että ne kyllä pysyy aika visusti paikoilla, ettei ne tipu sieltä lavalta. Sitten kun Tiredest Murder pääsi, niin sitten siellä oli vähän enemmän tilaakin. Kyllä. Mut silti bändit oli pirun kovia ja siellä itselle Spite ja Feet from the Autopsy on sellaisia, mitä en ole kuunnellut hirveästi. Jonkun verran on kuunnellut ja kyllä jäi kummastakin positiivinen fiba. Mulla on täällä, miten painetaan alla näin. Näkyy, että on muuten korruptiopaita. Sai ilmaiseksi. Kyllä, kiitos Keipille. Oltiin tosiaan heittämässä sitä frisbee-kiekkoa siellä, niin Keip sanoi sitten, että kun pojat tuutte keikki paikalle, niin pistäkää viestiä, että saatte sitten sieltä vähän merkantaistuotetta. Ja sekin oli ihan hauska tapahtuma, kun mentiin niitä hakemaan heidän merkkarimyyjälle. En mä tunne ketään. Niin, kuka Keippi? No se Crispin Keippi. Sitä pojat mä kusetin teille. Kyllä Keippi sanoi, että tuutte. Kiva, että... Kivi pyörähti sydämeltä ja sitten piti lähteä kalsarit vaihtamaan sen jälkeen. Kyllä se oli. Mutta siis hieno kokemus ja sanotaanko, että näin osittaisena ihmisvihaajana, ahdistujana ja mystisen ahdistushäiriön omaavana ihmisenä silti selvisin sieltä paikasta ihan hyvä fiilis jäi sillä keikoista. Kyllä se on totta, että jos et ole koskaan käynyt Metal Music tapahtumassa tai missä nyt yhtään on tuollaista raskaampaa menoa ja meininkiä, niin kaikilla on se lähtökohtainen oletus, että siellä on semmoista vittusaatanaa ja on ikävää, niin voin kertoa, että en edes näe varmaan rap- tai pop-keikoilla niin paljon iloisia ihmisiä, kun näkee Heavy-keikalla. Että siellä on kyllä ilosta sakkia. Vaikka se musiikki saattaa olla ikävän kuulosta, niin ne ihmiset on kyllä iloisia. Niin. Paitsi me. Ehkä semmonen tuli kans nyt havainnoitua tuossa, mistä en itse asiassa maininnutkaan. Niin tai ehkä havainnoin sen nyt, kun itse en ollut kännissä keikalla. Ehkä tuo alkoholikulttuuri Ruotsin metallikeikalla on vähän iisimpää, kun siellä ei ensinnäkään mä näin vain yhden ihmisen, joka tuli jo ihan plekseissä sinne keikalle. Ja ei sillä muutaman vahvasti päihtyneen ihmisen näin sillä keikan aikana, mikä taas sit Suomessa siinä varsinkin joku 3. bändin kohdalla, niin siellä aletaan olla jo aika vahvoissa seteissä niin sanotusti. Toki voi vaikuttaa, että oli keskiviikkokeikka kyseessä. En tiedä, oliko sille jotain tekemistä. Ei sillä Suomessa ainakaan mitään tekemistä olisi. Joo, ei Suomessa on ihan sama, olkoon mikä päivä vaan, niin kännissä olla. Mutta joo, toi oli ihan totta, että siellä oli ihmiset ihan isolta osin tolkuissaan ja selkeästi näki, varsinkin me nähtiin, kun me ei mitään nähty, niin niitä pitkiä ihmisiä siinä meidän edessä, niin aika moni tuntui olevan fiilistelemässä oikeasti sitä musaa eikä vaan vetämässä kiissulia. Ja nyt ajettiin muuten ihan väärään. Ajettiin ihan väärään tässä, kun ollaan innoissaan puhutaan. Mutta kivaa oli. Nyt me ollaan nyt on torstai-aamu, kun tätä nauhoitetaan, eli meidän toisiksi viimeinen, tai oikeastaan viimeinen koko päivä nyt täällä, että huomenna aamulla lähdetään aamuyöstä sitten kohti Suomen maata, niin meidän piti lähteä heittämään frisbyytä, sattaa vettä, niin nyt mennään shoppailemaan.
Reposaaren meininki. Mitä pongasit täältä? Reposaaren keskeltä Tukholmaa. No, täällä on tämmöstä. Onko täällä peuroja? Vain peura puuttuu. Ajovaloja ei. Kyllä. Täällähän tosiaan tämmönen niinku Tukholman matkaajalle informationen, että täällähän paikat aukeaa 10-11 aikaa. Joo. Iso. Suomalaiset on hereillä, varsinkin me, niin jo 6 aikaa. niin. Ja se on tämmöstä pientä niinku hämmentävyyttä. Sitten täällähän liikkeet menee kiinni sinne niinku 6-7. Kato Miika, mitä mä löysin. Luonto on tehnyt taidetta. Näin sitä Tukholman katukuvasta saattaa löytää taidetta ihan luonnon tekemänä. Huhhuh. Mutta tosiaan täällä nää menee... Ihan kuin peiliin kanssa. Täällä liikkeet menee kiinni ja niin kuin huomaatte, että on aamu. Jutut on ihan aamusta lähtien tämmöistä huonoa. Mutta kohta kello on 11, sit me päästään tonne kaiken. Täällä on ihan jäätävän määrä kaikkia lintakekirppisiä ja kaiken näköistä. Varsinkin täällä Södermalmilla. Niin... Muutakin vanhaa tavaraa kuin myö. Kyllä. Ja kivoja kahviloita äsken käytiin kyllä tosi. Oli joo. Se kahvilan pitäjä pappa, niin meidän jumalauta on. että niinkin kivaa täällä. En tiedä oliko se huumoria vai haluatko meistä ero. Mutta se meidät vaan pihalle. Niin. Mutta nyt me jatketaan matkaa. Tässä vielä teille tukholmalaista katutaidetta. Vielä kerran pojat. Nitti fem, never forget. Onko siellä? Nitti fem! Ville Peltonen! Deck Leaderin! Kyllä, siellä on Kluben. 95, never forget. Se tripodi, jos tarvitset sen. Mikä on? Kolmijalka. Sinä. No niin, ne on ruukannut kutsua, mutta en minä rupea nyt tässä sitten sen enempää sitä todistamaan. Eikä tarvi, ainakaan näin kello 6.18 aamulla, kun me ollaan saavuttu tänne näin terminaaliin odottamaan. Odottamaan, että päästään sisään. Eilinen päivä muutti matkaa. Hakulisen pojan pää sanoi, että nei. Ja sen jälkeen otettiinkin iisisti, mutta saatiin me vähän tuliaisia ja sä ostit 125 takkia sieltä kaupungista. Kyllä. Mä oon vähän tämmönen takkifriikki, että no mulla on 2 nyt päällekkäin tässä. Kertoo tästä, että kuinka. Voi johtua myös siitä, että mulla on vähän vähemmän säilytystilaa nyt tässä niin paluumatkalle, niin tämmönen ratkaisu tehtiin. Täytyy vetää takit ylle. Kyllä. Joo, mutta nyt odotellaan tässä, että päästään laivaan. Pimiää on vielä, mutta jatketaan laivalla sitten tarinan kerrontaa niin kun päästään joskus. Olipa kerran. Pieni paha noita, känkkäränkkä nimeltään. Muista se ja muita suomalaisia kansantaruja. Mikko Alatalo forever. Young. Sairaan nopea ja värikäs. Sieltä tuli meidän... Lukollista sportslaiskengännauhaa ei tarvitse sitoa. Näin. Tän takia mä haluan jo tonne laivalle pikkuhiljaa. Täällä on kohta käyty kaikki Anttilan kuvasta asiat läpitte. No mut sieltä se tulee. Se menee nyt kyllä ohi meistä, että sinänsä vähän Vittu, lähtikin ne ilman meitä. Joo. Ja varmaan ihan syystä, jos lähti. 6. Ne sijoittuvat aluksen keskiosassa. 2. Sisätiloissa kansilla 6 ja 9. Ja 4. ulkotiloissa molemmin puolin alusta kansilla 6 ja 7. Mitä mä nyt teen? Saattaa olla, että Riiposen kovan kännin kukkeepi siinä. Selvä. Kai me niinku otetaan, että tuo taksipare aukeaa ja sitten me lähdetään pötslöjöön hyttiin. Joo, pitäis lapsukaisille hakea vähän karkkia ja muuta. Ja ollaan herätty jo 5 aikaa aamulla, niin kyllä tässä alkaa vaan ramasoa. Kun puhuvetti alkaa niin pirun myöhään. Niin, meillä oli vasta 1:30. Mitäs nyt sitten? Näin kuluntaan
aikaa. Mikä? Saksalainen pörssyreikä. Kahvia se haluaa. On täällä. Aika diiva. On. Eiku aidatiiva. Aidatiiva. Oo, helppoa. Mitäs sä hakuisen paljon? Mie pelaa bingo. Sitten peli alkaa, niin mennään vauhdilla eteenpäin, niin silloin ei kerkeä enää ostoksille. Nytkö se alkaa? Nyt se alkaa. Bingo. Bingo tulee ja sitten kikitään pelikapteenin luokse tarkistamaan. Bingo! Ja bingo on huudettu, bingo har roopats. Sitten muuta kuin tarkistamaan, että bingo on oikein, ja jos muilla on bingo, niin tulkaa samaan aikaan, niin tarkistetaan kaikkien kuponkin. Niin voittosumma on 10 euroa. Onko 10 euroa ja 5 No. Miten kävi? Tuohon kun tuli 22, 23, niin minä olisin päässyt huutamaan. Ship's crew passes life jackets on the muster stations. Embarking into lifeboats and rafts takes Kuulkaas etsimään sitä viimeistä vingailujen ruutu täyteen. Äijä on rikas. Vaatosuoraan riviä sama. Onko se Nittifem? Nittifem! Nittifem! Ville Peltonen! Deckleaderin! Kyllä, siellä on Kluben. 95, never forget.